Stena toimii sekä ympäristökonsulttina että jätealan yrittäjänä, muun muassa kuntiin nähden. Toimimme usein viranomaisten keskustelukumppanina ja neuvonantajana uusia lakeja ja asetuksia säädettäessä. Stena osallistuu moniin tutkimus- ja kehitysprojekteihin yhteistyökumppaniensa, kuten Chalmersin teknillisen korkeakoulun ja Linköpingin yliopiston kanssa. Chalmersissa rahoitamme monivuotisesti materiaalikierrätyksen professuuria. Stena osallistuu myös aktiivisesti moniin kansainvälisiin verkostoihin. Yksi niistä, Business Leadership Initiative on Climate Change, työskentelee kasvihuonekaasupäästöjen pienentämiseksi. Pysyäksemme kehityksen kärjessä annamme jatkuvasti koulutusta monilla aloilla. Siten konsernin osaamistaso nousee jatkuvasti. Emme kuitenkaan tyydy itsemme kehittämiseen. Haluamme myös osaltamme lisätä tietämystä siitä, miten ympäristöystävällinen käsittely voidaan aloittaa mahdollisimman aikaisin teollisuuden jalostusketjussa. Useimmat yritykset ovat kilpailukykyään parantaakseen sisällyttäneet ympäristöasiat toimintatapaansa. Stenan kokonaisratkaisu Deponie Free, eli kaikki hyötykäyttöön, on helppo ja turvallinen teollisuuden jätehuoltojärjestelmä. Lajittelusta, keruusta ja kuljetuksesta jätteiden käsittelyyn laitoksillamme. Meillä on jatkuvaa seurantaa. Kun valmistusprosessi muuttuu, me kehitämme ja päivitämme jätteen käsittelyä. Deponie Free, eli kaikki hyötykäyttöön, auttaa asiakkaita saavuttamaan ympäristötavoitteensa ja noudattamaan jäte- ja kierrätysalan paisuvaa lainsäädäntöä. Mediclean Optimal, hoitoalan jätteille suunniteltu kokonaisratkaisu, on yksi esimerkki toiminnastamme. Toimintamme laajeneminen jatkuu Pohjoismaissa, Puolassa, Venäjällä, Saksassa ja Itävallassa perustamalla uusia yrityksiä, yritysostoilla, investoinneilla uuteen tekniikkaan ja innovatiivisilla ratkaisuilla. Perustaessamme yrityksiä uusille markkinoille hyödynnämme koko konsernin osaamis- ja kokemuspääomaa. Kehittämällä tuotantolaitoksia jatkuvasti, Stena pystyy käsittelemään yhä suurempia volyymeja. Tanskassa Stena on tätä nykyä johtava yritys raudan, metallien, paperin ja elektroniikan kierrätyksessä sekä ongelmajätteen käsittelyssä. Tarjoamme koko maan kattavan palvelun ja toimimme 25 paikkakunnalla. Mongstarin ainutlaatuisella laitoksella Norjassa käsitellään ongelmajätettä ja se muunnetaan runsaasti energiaa sisältäväksi polttoainejakeeksi ja puhtaaksi vedeksi. Pyrolyysitekniikkaa kehitetään, jotta kerätyistä tuotteista voidaan kierrättää sekä metallit että orgaaniset materiaalit. Jätteenä kerätyt kuvaputket voidaan nykyään myös kierrättää. Siirrettävä ympäristösaneeraustekniikka ja siirrettävä romuautojen puristin ovat esimerkkejä kehittämästämme paikan päällä suoritettavasta palvelusta, myös täällä Suomessa. Laajennamme palvelujamme monilla paikkakunnilla ja markkina-alueilla, muun muassa ongelmajätealalla Ruotsissa ja keräyspaperialalla Puolassa. Hallå! Hej, hej. Med ett nytt lass. Useiden pienten paikallisten laitostemme ansiosta voimme Stena Metal-konsernissa kehittää liiketoimintaamme lähellä asiakkaitamme ja toimittajiamme. Suuret laitoksemme taas toimittavat markkinoille niiden tarvitsemia suuria määriä jalostettua, korkea- ja tasalaatuista raaka-ainetta. Tämä paikallisen palvelun ja laajamittaisen toiminnan yhdistelmä antaa meille mahdollisuudet vastata tulevaisuuden haasteisiin. Parantaa asiakkaille tarjoamamme palvelun monipuolisuutta ja laatua ja kehittää johtavaa asemaamme jäte- ja kierrätyspalvelualalla.